Luulen, että yksi isoin asia, mikä mulla oli, niin oli mun vanhempien muutto Tampereelta Kuopioon, joka toi mulle semmoisen tilanteen, että mä jouduin koulussa kiusatuksi. Mä halusin muuttaa ihan täysin, mutta koulumaailma on joskus aika kylmä ja sitä kiusaamista kesti kyllä oikeastaan vain 2 päivää, koska niiden päivien jälkeen mä kypsyin siihen juttuun ja mä päätin, että kukaan ei hypi mun silmille. Mä kovetin itteni ja heitin elämäni ylle rooliin ja se rooli lähti menemään siitä, että mä huomasin itsestäni, että mä oon kohta kiusaaja. Ja 12-vuotiaasta asti rupesin vetämään viinaa viikonloppusi. Ja 16-vuotiaana rupesin vetämään pilveä. Meitä oli 4 kaveria, minä mukaan lukien ja 3 kaveria. Ja kaikki nämä 3 muuta kaveria on kuollut. Ja 17-vuotiaana, kun tuli ne suoniset aineet, niin mä rupesin aika nopeasti rahoittaa oma huumeettini käytön niiden myynnillä, salakuljetuksilla, muilla rikoksilla. Ja 20-vuotiaana mä jouduin eka kerran vankilaan ja silloin mulla oli tosi rankka semmoinen putki takana, että se oli varmaan semmoinen 2 vuoden oikein kuuri. Ja mä jouduin törkeistä huumausainerikoksista ja omaisuusrikoksista linnaan. Ja kun mä menin sinne, niin mä menin heti semmoiseen päihteettömälle osastolle, missä mä alistuin siihen, että mua testataan, käytänkö mä aineita vai en. Mutta mä en saanut mitään tilalle, kun mä annoin oman elämäni pois. Aineethan oli ollut mulle 24/7 jo monta vuotta. Mutta mitään ei tullut tilalle. Ja 4 kuukautta mä jaksoin sitten kuivilla ja sitten ratkesi ja lopputuomio suljetulla osastolla. Ja kun mä pääsin siviiliin, niin mä muistan, kun mä päätin, että ei enää ikinä vankilaa. Ja siinä päätöksessä oli vielä semmoinen oikein niin semmoinen äänen sävykin. Mutta mulle ei mennyt kuin 1,5 vuorokautta. Oli rahat loppu, aineet loppu, niin oltiin kaverin kanssa keikalla ja nilkka murtu rikospaikalla 2 kohti. Ja se sama rata jatkuu. Sitten taas 92 vuonna vankilaan, sitten taas siviili, se oli semmoinen lyhyt pätkä siinä välissä. Sitten 93 vuonna, 23-vuotiaana mun elämä oli periaatteessa finaalit vedetty. Et mä en odottanut elämältäni yhtään mitään. Tää Heidi oli ollut pienenä tyttönä uskossa ja se oli täyttynyt pyhällä hengelläkin. Mutta sitten se oli tullut elämään sillä asioita yläasteella, mitkä lähti loitontaan sitä koko elämästä. Ja kun se törmäsi minuun, se oli 24-vuotias, aika alkoholisoitunut, rupesi mun kanssa kokeilemaan ja käyttää aineita. Ja mä muistan hyvin, se oli vuonna 93 kesällä, niin yhtenä yönä se sanoi mun kämpillä tällä tavalla, että Kari, hei, että kokeile Jeesusta, en maksa mitään ja on mielettömät fiilikset. Ja mä suutuin, että tajuatko sä pönttö, mitä sä puhut, että mä oon 10 vuotta vetänyt kaikki, omat ja varastetut, ja nyt sitten ei maksas mitään. No me mentiin myöhemmin kihloihin ja sitten mä joudun vankilaan, se oli 3. kerta ja kun mä menin sinne, niin mä ajattelin, että toivottavasti tää on viimeinen kerta. Ja yleensä se ajatus on silloin, kun vankilasta päästään pois. Mutta mä olin niin väsynyt siihen juttuun, että mitkä aineet ei antanut mulle mikään. Mikä ei enää kolahtanut oikein kunnolla. No sitten Heidi tuli tapaamaan mua ja se toi sinne vankilaan mulle hengellisiä kasetteja, kirjoja ja raamatuja. Ja mua hävetti ihan törkeästi, kun toi sen raamatun sinne tapaamispöytään. Ja äijät katteli sitä mustaa tiiliskiveä, mutta sitten Heidi kertoi, että Kari, hei, että hän teki tilinteon elämästään. Että mitä hän on saavuttanut, menettänyt lapsen uskonsa, menettänyt hyvien vanhempien luottamuksen, hommannut ammatin, mutta oli alkoholisoitunut. Ja osoitti mua sormella ja sanoi, että sun kanssa kun mä oon ruvennut pyörimään, musta on hyvää vauhtia ollut tulossa narkomaani. Se ei syyttänyt millään tavalla mua, mutta se totesi sen ja se oli totta. Mutta sitten se sanoi, että kun hän meni nukkumaan ton tilinteon jälkeen, niin hän sanoi vaan tällä tavalla, että Herra, anna mun kokee niitä juttuja, mitä mä sain kokea pienenä tyttönä. Ja aamulla heräs, ei tehnyt mieli tupakkaa, ei viinaa eikä aineita. Ja tuli tapaamaan minua vankilaan. Meni viikko eteenpäin, mä heräsin omassa sellissäni. Se oli joulukuun 2. päivänä 93. Mä muistan, kun mä heräsin, niin tuntui semmoinen, että semmoinen 100-kiloinen äijä istui rintakehän päällä. Ja mä silloin painoin itse joku 57-60 kiloa ja mä luulin, että 100 kiloa on semmoinen järkyttävä tankki, mutta mä oon kohta itse 100 kiloa ja tämmöinen hoikka mieshän minä oon. Mä ajattelin, että ihan järkyttävä tuska, että mitkä aineet ei ollut mulle antanut sellaista oloa ja mä päätin, että jos tänä iltana mun elämässäni ei tapahdu muutosta, niin mä irtän itteni. Sitten mä että ei voi olla totta, että mun elämä päättyy näin johonkin hikiseen ja haisevaan vankiselliin, että on oltava jotakin. Mulla on yksi kaveri siellä, Pekkarisen Juki, joka oli pyörinyt samoissa kuvioissa, samassa talossa ja se oli kokenut uskoon tuloja. Mä menin sen selliin ja mä sanoin, että rukoile mun puolesta. Niin Juki vaan sanoi, että ei me mitään rukoile, että rukoile vaan itseksesi, hä?
se oli aika tiukassa kunnossa, nosti 150 kiloa penkistä ja sitten mä ajattelin, että ihme heppu, että sulla on Raamattu pöydällä, sä et vedä enää roipetta, että auta mua. Ja kyllähän minä olin rukoillut kanssa. Tän ikäinen kaveri, niin mulle äiti opetti pienenä levolla lasken luojani, armeijan se on suojani. Ja kyllä mä olin rukoillut monta kertaa, mutta mä muistan, mä en ollut milloinkaan, mä olin aina sanonut Jumala tai taivaan isä. No sitten se Juki onneksi sanoi, että no istu siihen sängylle, niin rukoillaan sitten hää. Ja ei ole kyllä pastorin näköinen kaveri vieläkään, ajaa harlikalla ja semmonen töttöre parta. Huipputyyppi. Istuttiin Jukin sellin sängyllä ja ensimmäistä kertaa elämässäni mä rukoilin ihan tosissani. Ja ensimmäistä kertaa elämässäni mä sanoin tällä tavalla, että Jeesus, anna sinä mulle anteeksi. Tuu mun sydämeen ja muuta se. Mä myöskin tunnustin jotenkin näin, että mä oon tuhonnut oman elämäni ja mä oon tuhonnut muitten elämää. Mä en halua tehdä sitä enää, auta mua. Moneen vuoteen mä en ollut voinut itkeä. Aineet oli muuttunut mun persoona ja mä olin kovettanut itteni tekemään asioita, mitä mä en enää ikinä tekisi. Ja puoli tuntia mä itkin sen sellin sängyllä ja kun se puoli tuntia oli mennyt, niin mä tiesin, että mä oon vapaa. Mä tiesin, että yksikään piikki ei minuun tuu, eikä oo tullut. Mä en voi sitä sulle järjellä tai lääketieteellisesti selittää. Niin vaan kävi, että viime joulukuun toisena päivänä siitä tuli 18 vuotta täyteen ja hihat on kuivat.